Jaha, siinä on näköjään tiistai ja puunappo auennu. Joo, no kello on vähän yli. Kello on vähän yli 8, joo. Kohta 10 yli. Kun hetki, niin. No. 10 yli 8 se kello itse asiassa on. Joo, siinä on noin. No. Sitten onkin vähän aikaa, kun olen tätä pelannut. Laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbestihanskat? Vai maistuisiko no, anna sitten juotava ja äkkiä, minä olen nähtymäisilläni janoa. Oli laudassa, loi käärmeellä sininen pohja. Hyvä. Piti tota olutta eikä kahvia. Miten sä voin oikein tota Alakomaan hoolia? No justhan minä kuule eka. No ei jaksa katto sun. Ekan niin ton kalja otin. No niin. Ei oo kyllä minun mielestä ennen mitkään tolokkua sun tuto. Ai ei vai. Mitä sä oot? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla, nyt saatana alaa heitte mäkkeä sitä itse. Perkele. No. Mitäs rupes hölöttää siinä, eikä antanut kaljaa ajoissa. Ihan heti kun pyydettiin. No. Nyt, siinä oli jotain vähän. Kun se tota kaljaa. No niin, olutta. Pitäisikö sinun lopettua vielä kuin tolopilla kysyä? No enpä usko. Haista poika ite. Kuitenkin tohon ilmestyi tyhjessä kaljapullo. Sitten täytyis kyllä jotain syyäkki. Noniin, yhdet tommoset paistetut makka tai perunat. Eihän täällä oo mitään semmoista missä se noita. Noi. Se oli niinku siinä ja kokeillas vähän. Laitetaan siihen panosta. No, hitoseen. 20 verran ja sitten. Tuleeko mitään? Ei tietenkään. Voi perse. Nyt. Toi ja sitten toi apila. HP apila tosta. Ei jaksa kattoo sun naamaa. No totta, helvetissä ei tullu mitään. Ei. Mene säkin kotiin. Se siitä. Ja nyt kun on tiistai-ilta, niin onkos tässä muuten bensaa tässä satsumassa? Siis tankattuna. Nyt en kyllä tiedä, onks siinä bensaa. Ja totta helvetissä se kaatu. No. Katsotaas, että onko siinä sitä. Kyllä siellä jonkun verran vajausta näköjään. Onhan se tietty hyvä, että tähänkin nämä äänet lisätty tähän näin tähän. Kun laittaa kanisterista tota bensaa tai dieseliä. Riippuen mikä auto tai ajoneuvo on kyseessä.
Tässä ei nyt sit liene mitään muuta. Tätä mietin vähän tätä auton väliä, kun tää on tämmönen... Ei oikein minun tyyliin tää punainen, mutta täytyy sietää tätä vielä jonkun aikaa. Kyllä se... Toi ei kuulossa yhtään hyvältä. Ei saamari. Nyt kyllä. Tietenkin tää auton piti piiputtaa nyt justiin. Vitu mulkku. Tuommoista ääntä se pitää. Mä en tiedä yhtään pääseks minä tämmösellä, kun tää tossa jo aiemmin piiputti, että jos tää auto nyt päättää jättää tien varten, niin tossa on kyllä jotain nyt vialla, kun se tota tekee. Kunhan tää nyt ei ihan heti tää. Saan nyt nähdä, että pystyks minä tällä ajaa. Toi tommonen toi, kun se paukkuu tollain, niin se kertoo, että jotain siinä on kyllä vialla. Se on joskus aiemminkin tommosta tehnyt. Ei kuitenkaan silloin, kun minä sitä... Tutkan paljastinta testasi, joka näkyykin tuossa kuvassa ihan hyvin. Tuo tutkan paljasti onkin varsin lukeva tutka, että toimii kyllä hyvin tosi testauksessa. Ei helvetti juolampena. Saamatin vastuut on kaahari. Noniin. Voitais kestää. Se on toi, kun minulle ei oo... Pensata kanistereita lukuun ottamatta, niin mitään muuta semmoista. Esimerkiksi ei ole jäähytin nestettä, ei ole moottoriöljyä, ei ole jarruöljyä. Semmoset kaikki puuttuu ja niitä ei voi ostaakaan, kun toi Teemo on sulkenut ton puotinsa. Tossa alussakin minä pystyin käymään vaan tuossa puun napoon puolella tankkaamassa itteni tota kaltsua ja sitten niin noita makkaraperunoita, semmosia paistettuja makkaraperunoita siis saivotan. Täällä nyt vaan jätä tien varten kuule. Niin. Voitan nyt kestää. Voitan kestää, kuule. Hitto kun toi... Tossa saa nytte... Katso, että miten tässä meinaa, jos tieltä ajaa ulos, niin se voi olla tälle autolle vähän kohtalokassa ulossa jo.
Tietenkin Fleetari on sulkenut jo ton korjaamonsa. Mutta kun tää silta on kapea. Ei kun soi. Kun se nyt kiihtyis. Alamäessä kiihtyi auto ja ylämäessä kuljettaja eli minä. Ja sit tässä ei toimi valot. Fleetarin kattoo tätä autoa kyllä, että onko siinä joku osa menossa paskaksi. Sit kun joutuu ajaa ilman valoja, niin jotain se kertoo kyllä siitä, että valoissa on jotain vikaa. Se on kyllä ihan vissi juttu se. Sitten kun on se hirvivaaramerkkikin tossa, niin niitä hirviä saattaa tulla. Että sekin on siinä vielä kaiken lisäksi. Nyt tässä näyttää, että tulevan tästä kurvia. Joo, totta kai kurvia, että pitää ajaa hitaammin. Ai että se on niin ihana, toi oli tosin sarkasmia. Noniin. Nyt tästä. Tänne päin on suunta nyt minulla. Tää on kyllä ihan semmoista, että saa nyt nähdä, että hajoaks tää auto ja jättääkö tien päälle vai ei. Täytyy toivoa, että ei jätä tien päälle. Koita kuule kestää. Koska minä en kestäis, jos tää auto päättää hajota just nyt. Noni. Noin sinne. Tän on määränpää täällä. Kesselin perä on meidän määränpää, kuule. Ei sieltä ole junaa tullut ennenkään päälle, kuule. Noniin, siitä vaan. Ja tällä tiellä ei kyllä hirvet ala pottuilee. Että ei ole kyllä ollut täällä Kesselin perällä mitään hirviä tontilla, että se on hyvä juttu se. Täytyy katsoa tuo kotona sitten, että mitä siellä niin kuin on.
Tää on kyllä aikamoista touhua tää, että... Koita nyt kestää, kuule. Koita kestää. Ei oo enää kesselin pedalle pitkä matka. No niin, hyvä. Postilaatikolle pääsee vaikka mopolla, jos luolla on toi mopo. Perillä ollaan. Sitten pois noi ralliturvaa yöt. Ja täältä sitten sovi täällä näin se. Tosta avataan konepelti. Tää on malattu siniseksi toi ainakin. Onkos täällä mitään noita? Täällä on näitä tämmöstä. On nää kyllä aikamoisia nää kun joutuu. Hetkinen, siinä... Niin, tuo on kiisselkannu. Joo. Se siihen. Sitten minä tästä otan tätä. Noin. Vähän mietin tota, kun on toi väsymys tossa noin korkealla. Täällä ei oo kukaan käynyt varkaissakaan. Tosta noin punaista maitoa. Pikkasen. Hitto, eiks täällä oikeesti kaljaa nyt sitten? Mitäs toi mopo muuten täällä tekee? En kyllä tiiä. Voihan se tossakin loivot tietenkin. Ei kun täällä on nää ainoat kaljakopat, mitä koko talosta löytyy tällä hetkellä. Pikkasen tässä nyt nukkumista, niin on sitten virkeä ja taatusti semmonen, että jaksaa olla niinku tekemisissä noitten autohommien kanssa ja on energinen. Joo, mitäs täältä, oliks se, mikäs oli se? Siinä on toi noin toi testilähetys. Sää, oliks se? ...188. No niin, mitäs siellä on sääennustetta pilvistä. Ja ennusteeks on luvattu selkeetä. Niin, no me ollaan nyt niinku tuossa kohdassa. Ja tossa on toi mikä ihme Loppeenjärvi. Se iso järvi, joka on täälläkin siis. Tästä puhuin Loppeenjärvenä. Useinhan niin, että jotkut tietyt järvet tai joet, niin ne nimetä jonkun tietyn paikkakunnan mukaan tai muun vastaan mukaan, niin
tuli vaan mieleen käyttää tästä nimitystä loppeen järvi. Ja tää voisi olla joko peräjoki tai loppeen joki. Kumpi nyt tuntuu luonnollisemmalta joen nimeksi. Et semmoista, mutta nyt näitä autohommia. Ensin tsekataan nää täältä nää öljyt. Se oli siinä. Tätä on Jesperi nyt yhtäkkiä alkoi haukkuu. Mä en kyllä tien noista koirista. No. Mä suljen ton kun tuu. Jos toi jättää liian pitkäksi aikaa päälle, niin TV saattaa syttyä palaamaan. Se oli ennen noissa putkitelkkarissa semmonen varjopuoli. Jäähytysnestettä. Mitä muuta täällä olisi, niin kuin mikä saattaisi olla? En tiedä noista muista. Akun täytyy olla kunnossa, jos autolla pystyy ajamaan. Mietin vaan, että onko joku muu sitten. Ainakin puoltamistalia on siinä ihan paikallaan. Täytyy käyttää tätä ehkä tuolla fleetarilla, että se voisi niinku jotain tälle ehkä tehdä, että mitä tässä olisi niinku mahdollisesti vikana. Joo, minäpä teen sillain. Jos tällä nyt ylipäänsä pääsee fleetarille, siis sanoisin jopa. No niin, tässä nyt sit ollaan ja auto on siinä ja siellä toi fleetari nyt sitten norkoilee. Mikä oli pojalla mielessä? Tämä. Laita paska. Hei, en kato, en mä korjaa mopoja. Ei kun YKK, ne. Katsotaas nyt autoon. Sitten. Mä katsoin, että se on mopo ensin, joo. Sori, ei mitään. Ehkä toi hajonneiden moottoriosien korjaus olisi yksi semmonen. Sitten pitäisiköhän moottoria hivenen säätää. Voisi sitä kyllä säätää ja viritelläkin noita nyt. Näitä. Se voi ehkä noitakin kattoa ja tarkistaa nuo jarrut, että onko ne mitenkä kunnossa, mutta luulisi, että ne toimii, mutta eihän se nyt varmaa ole. Aika kallissa lystiä toikin tuo ripustusten suoristus. Tätä ei tarvitse tähän kiinnittää huomiota. Minä nyt näistä laitan varmuuden vuoksi nää, kun ei tiedä, että onko joku siinä ottanut joku koriosa ramaleen, niin siksi. Mut täällä tää auton maalaus sitten. Ei oteta mitään tehdasvärejä. Tossa tommonen, ei noin kirkasta, tommonen on hyvä vihreä väri. Olikos muuta, vanteitten maalaus normaali? Ei. Tähän
se... Ei toi oo hyvä. Enkä minä tykkää tosta syanista. Jaha, siinä meni toi juolanpena ohitte. Tuommoinen oranssi on ihan hyvää noitten vaanteitten väriksi. Otetaan se. Renkaita ei liene tarvi niihin noterata. Joo, otetaan tommoset siihen. Tää on tietty vähän kiusallista mulle, mutta tota... Sä voit ottaa ton mun ferkun lainaa siksi aikaa, no, niinpä että pistetään sun autos kuntoon. Tuot se sitten takaisin ja näin me vaihdetaan päittäin. Eipä tässä oikein muukaan auta. Joo, ei tämmösellä sitten lähetään niin liikenteeseen jatkossa. Ajomuovi tosta. Tästähän lähtee komea ääni. Voihan pylly, se meni heti peruutukselle. Sit kun vähänkin painaa liikaa kaasua, niin tää tosiaan niin tahtoo heittää hätänpyllyä. Tällä nyt liikenteeseen ja eka tonne kauppaan. Kauppakin on taatusti avoinna jo ja Teimo avannu siis puotinsa toisin sanoen. Mut mä otin jos nyt täältä erää.